Tervet, toverit. Muuta kuin uutta vasemmistoa perustamaan. On tullut aika ottaa se valta, jonka oikeistosijat ovat kansalta varastaneet, ja antaa se pienelle vasemmistoeliitille. Antakaa punkkua. Ja olimmekin juuri keskustelemassa Sonerasta. Sonera kansallistetaan, kaikki kansallistetaan. Ja kehitysapu 3% kansantuotteesta. Mistä me sellaiset rahat löydämme? Lakkautetaan armeija, ne fasistit. Optiot jaetaan kansalle. Työläisille aletaan tarjoamaan korkeaa kulttuuria ja jääkiekko kielletään. Mutta eihän jääkiekkoa kielletty edes Neuvostoliitossa. Neuvostoliitto olikin aina liian liberaali. Erkki, soita suojelupoliisille ja käske niiden ampua Jorma Ullila. Mä haen kehitysmaa kahvia. Yön orjat sorron yöstä nouskaa.